Joo, Karusoma on tämmönen suomalainen Helsingissä kehitetty taidekonsepti, joka koostui oikeastaan kolmesta asiasta. Yksi on tämmöiset uniikit, makeen näköiset maalaukset. Se on tietysti se kaiken lähtökohta, koska tämä on tämmöinen taidekonsepti. Toinen osa on henkilökohtainen palvelu. Kolmas osa konseptia on järkevät hinnat. Ja nämä kaikki yhdistyy tässä Karusoman taidekonseptissa sillä tavalla, että mitä ei aikaisemmin niin kuin oikeastaan ollut tarjolla, niin se ollaan vähän niin kuin pienen ihmisen asialla, vähän saman tapaan kuin kaikki suomalaiset poliittiset puolueet. Eli tehdään makeita maalauksia ja ei pyydetä niistä kiskurihintoja, vaan semmoisia hintoja, että kellä tahansa on niihin varaa. Ja sitten tämä kaikki homma hoidetaan sillä tyylikkäästi henkilökohtaisesti palvellen ja neuvoin ja jeesaten sillä, että kaikilla on mahdollisuus saada itselleen kivan näköisiä tauluja himaa ja sitä kautta saada itselleen niin kuin tyylikkäämpi tai ja ehkä jopa makeampi koti.